oikeastaan ajatus lähti siitä oman talon rakentamisen tarpeesta ja sitten kun mä menin puhumaan meidän kunnan pormestarille, nythän meillä on jo kunnanjohtajamalli vaihtunut tässä, mutta kun menin puhumaan pormestarille Markku Koskiselle tästä mun ideasta ja sitten tämmöisestä markkinointiyhteistyöstä, kun media-alalla, rakentamisalalla olen ja hän sitten innostui ajatuksesta, että mitäs jos hänkin lähtisi rakentamaan taloa ja sittenhän me saataisiin enemmän tähän volyymia tähän hommaan ja siitä lähti syntymään idea Suomen ensimmäisistä Minitalomaalle messuista. No tässä ideana on, että tämä talokonsepti, jonka mä oon tähän Minitalomaalle messuille kehittänyt ja omaksi tulevaksi kodiksi, että olisi niin kuin mahdollisimman monella mahdollisuus rakentaa viihtyisään ympäristöön matalammalla kynnyksellä, eli budjetti ei olisi ihan mahdoton. Ja sitten myöskin se, että pidetään yhdessä maaseudut elinvoimaisina, koska maaseuduilta on aikamoinen muuttovirtaus ollut viime vuosina vähän väärään suuntaan. Niin näiden messujen idea myös on se, että ei pelkästään tämän talokonseptin ympärillä, vaan yleisesti, että muuttakaa maalle, täällä on kivaa. No tämä ei oikeastaan eroa millään lailla. Eli omakotitaloja on eri kokoisia, minitaloja on eri kokoisia ja nämä meidän minitalot on muunneltavia minitaloja. 63,5 neliötä pohja, sitten siellä on päällä kylmä käyttöullakko ja jos sen joskus haluaa ottaa käyttöön, niin silloin tämä minitalo muokkautuu semmoiseksi 104 neliöiseksi omakotitaloksi. Ja näillä messuilla nähdään myös sitten paljon pienempi minitalo, nimittäin tuommoinen alle 24-neliöinen konttitalo ja konttisauna, jonka jätkät tuo tänne näytille. No mähän oon rakentanut tänne Kärkölään aikaisemmin. Silloin kun mä 25 vuotta sitten tänne muutin, niin mä remppasin ensin semmoisen vanhan rintamamiestalon. Sitten mä oon rakentanut 2006 itselleni 64-neliöisen kivitalon, jonka itse jopa rappasin. Ja se oli, silloin ei puhuttu vielä minitaloista. Ja siinä myyntitilanteessa sitten, kun siellä paljon porukkaa kävi katsomassa, niin tuli tämä esille, että hei, että voiko siellä olisi ollut korkeat kattotuolit, niin sitten sinne olisi saanut sitä lisätilaa. Ja mä ajattelin, että jos mä vielä joskus talon rakennan, niin mä en enää tee sitä virhettä, että siellä ei ole niitä korkeita kattotuoleja. Ja sitten kun mulle tuli sellainen elämäntilanne eteen, että hei, että nyt mä haluaisin rakentaa talon, niin mä tässä kohtaa tajusin heti, että tämä pitää nyt olla sellainen, missä ne korkeat kattotuolit on. Ja sitten enhän mä tarvitse mitään satoja neliöitä tilaa ja pienet neliöt on energiatehokkaita, eli kustannuksiltaan ylläpitokustannukset on paljon pienemmät kuin isossa talossa ja se on myös yksi tämmöinen kriteeri, miksi pieni talo. No ei tämä nyt oikeastaan ole millään lailla, että ihan rakentamista tämä on siinä mitkä muutkin, että enemmän mun kokemus on enemmän tuolla pintapuolen asioissa sekä myös sit saneerauspuolen ja vanhan korjausrakentamisen puolella. Mutta nyt kun tässä uutta tehdään ja tämähän tehdään ihan perinteisin menetelmin eli pitkästä tavarasta niin sanotusti, eli tehdään ihan sieltä pitkästä puusta, että ei ole mikään elementtirakenteinen talo, niin kyllähän tässä aika monipuolisesti on päässyt kaikkia työvaiheita tekemään. Mutta totta kai mulla on ollut täällä ammattilaisia paljon apuna.
Tuolla Huovilan puistossa, josta meidän messureitti lähtee, niin siellähän on myös näytteleasettajia ja Asumisterveysliiton messuosasto, jossa on meidän tämä koko Suomen tuntema Hannele Rämö myöskin paikan päällä. Eli jos mitä ikinä tämmöisiä kysymyksiä asumisterveyteen liittyen on, niin nyt on sellaista asiantuntemusta paikan päällä, että se kannattaa hyödyntää. Ja mikä parasta, meidän messuthan on maksuttomat, ainoastaan kuljetuksissa ja pysäköinnissä on pieni maksu. No tässähän kautta linjan, kun tämä tehdään pitkästä puusta ja alusta asti paikalla rakennetaan, niin kyllähän siinä koko sen rakentamisen niin kuin kaikki työvaiheet pyritään tekemään niin, että se nimenomaan puoltaa tätä terveellistä asumista. Eli tehdään kuivista tavaroista ja se suojaaminen siellä työmaalla ja kaikki nämä pintamateriaalien valinnat ja yleensä kautta linjan materiaalivalinnat. Meillähän on myöskin ajatuksena, että tehdään mahdollisimman pienellä hiilijalanjäljellä nämä talot. Mutta sitten täällä on myös tämmöiset hengittävyydet ja muut. Et jos ajatellaan vaikka tätä talon runkorakennetta, niin tässä ei ole mitään ihmeellistä. Tämä on ihan perus puurunkoinen talo ja sitten ne mitä sinne valitset sinne puurungon väliin, niin sillä on merkitystä ja kaikista iso merkitystä on sillä, että se rakennetaan huolellisesti. No kyllähän niitä varsinkin noissa saneerauskohteissa näkee ja yleensä niitä silloin aletaan korjaamaan, kun siellä on näitä virheitä on ollut vuotoja ja niin poispäin. Tosi ilmavuotoja tai vesivuotoja, niin nehän aiheuttaa. Et kyllä mä monessa sellaisessa korjauskohteessa on ollut mukana, missä on ihan mustat villat ja niin poispäin. Ja nämä ilmanvaihdolliset asiat ja tämän tyyppiset ei ole ollut kunnossa. Varmaan ehkä räikeimmät on semmosia, että ei suojata työmaalla. Että annetaan olla taivas alla vesisateessa ja sitten tuodaan sinne sisälle ja märkiä tavaroita kiinnitellään sinne seiniin ja kattoihin ja pintoihin yleensä. Sitten tietysti kaikki tämmöinen niin kuin huolellinen rakentaminen, eli ihan yksinkertaiset jo vaikka joku villottaminen, että se tehdään huolella, eristäminen niin, että siellä ei pääse mitään ilmavuotoja. Ja kaikki tämmöiset ilmanvaihdolliset asiat ja niin poispäin, niin ne on tärkeitä. Ja varsinkin noissa remonttikohteissa, mitä on ollut saneerauskohteita, niin niissä on nähnyt sen, että mitä tapahtuu, kun ilma vähän vääristä paikoista kulkee ja niin poispäin. Tässä rakentamisen aikanahan mulla on koko aika ollut täällä kosteuden poistaja, eli se on myös tämmöinen tärkeä asia, että kun rakennetaan, niin pitää se kosteus päästä sieltä pois. Ja itse asiassa jos se kosteus ei pääse sieltä pois, niin ei silloin kyllä mikään kuivakkaa ja mitään ei oikein märän päälle sitten pysty uutta laittaa, että siellä pitäisi aina sitten kuivuakin välissä. Ja sittenhän tässä näissä taloissa on energiamuotona vesikiertoinen lattialämmitys, joka toimii lämpöä poistoilman lämpöpumpulla. Sitten näissä on lisäksi ilmalämpöpumput ja sitten myöskin takat ja sitten muutama aurinkopaneeli. Yleensä kaikki tämmöinen niin kuin kuivana pysyminen, pitäminen rakentamisen aikana, niin se on tosi tärkeää. Nämä muunneltavat minitalothan on ihan peruspuurunkoisia taloja ja siellä on sitten 250 milliä villaeristettä ja ulkopuolella on kipsi, tuulensuojalevyä ja saumat tietysti huolellisesti teippailtu, ettei pääse sitten mitään ilmavuotoja tai epäpuhtauksia sinne villatiloihin. Sitten siellä sisäpuolella on myös tämmöinen älykäs höyrynsulkukalvovario, joka mahdollistaa sen, että jos sinne rakennusaikana jää jotakin kosteutta tai elämisen aikana sinne jotakin sitten kondensoituu, niin se pääsee sieltä hengittelemään pois. Ja sitten sisäpuolella on vielä tämmöiset vähähiiliset kipsilevyt ja sitten myöskin hapitolevyjä märkätilassa ja seinillä, johon pitää saada kunnolla kiinnitykset tehtyä. No oikeastaan se vanha sanonta, että hyvin suunniteltu on puoliksi tehty ja sitten ei meillä turhaa ole näitä määräyksiä ja säännöksiä täällä, eli niitä noudattamalla pääsee jo pitkälle. Ja sitten yleisesti semmoinen huolellinen rakentaminen ja rakennusjärjestys, niin se kannattaa pitää mielessä. No näähän on Suomen ensimmäiset minitalomaalle messut, eli ollaan tekemässä historiaa. Tällaisia ei ole koskaan aikaisemmin järjestetty. Sitten meillä on ihan mieletön tämä miljöö täällä. Näissä on ripaus sisustusmessuja, ripaus erämessuja, maaseutumessuja. Puutarhan ystäville löytyy vaikka mitä tuolta upeasta Huovilan puistosta, joka on ainutlaatuinen englantilaistyyppinen maisemapuisto. Eli tänne kannattaa lähteä viettää retkipäivää, tutustua siellä puistoon ja tänne messutaloon
asioihin. Ja sitten täällä on asiantuntemusta ihan valtavasti paikan päällä, eli sitä kannattaa tulla nyt sit hyödyntämään, koska tosiaan messut on maksuttomat ja maksut on vaan niissä kuljetuksissa ja sitten pysäköinnissä.